find your way back home. Onko sulla takarenkaalla ainakin koko? Häh? Takarenkaalla koko. 180. Hyi saata. Mulla on 150, se on mulle iso. No ei, on toki on pitkä. Vittu, tuo on vaikea vai? Näyttäis pois tästä. Joo, uskon. Jos tää on sillä lailla, että niin tää lähtee jonnekin siirtymään, niin annat mulle osoitteen, niin tarvitsee yrittää huutaa, niin mulla GPS mukaan mennä. Niin. Thank you.
tosta kamerasta. Valkee Husse. Siellä kamera täällä. Sieltä kameralta video. 35, mitä? Oi! Kaksi päivää kanava. Mikä? Siis mikä? Au! Mitä videomateriaalia? Mä näytin, mä olin se viivaa. Onko mä edelleen hattelut? Haistaa muu. Sulla on Hussen tarra. Mä pesen lähes aina, kun mä käyn ajaa ensin. Siellä lukee KTM EXE. Ja mitä sulla lukee ilmafilterin luovassa? Hosaperi. Mikä tämä on? Mikä tämä on? Joku sekaisin. Nyt on sopiva hetki. Siitä se näyttelee urakin on lähtenyt. Millä fiiliksellä mopo miitti? No, tää on tämmönen hyvä miittipäivä, mutta ihan hyvät fiilikset. Ei tää paljon porukkaa kyllä oo. Mikä lentomopo sulla on? No mulla on semmonen Yamaha DTS, semmonen vitu äkäinen. Onko oikeesti äkäinen? No, riippuu kelle se kyssy. Onko viri? No on siinä vähän. Onko laito? No, riippuu kelle kyssy, on se vähän. Maholta kyssy? No, se tappaa. Tappaa se? Se on tuolla. Joo, en jaksa Thank you.
täällä poletaan? Hah? Mitä me poletaan täällä? M-hol. Oho. Se on vaan M-hol. Kato tommonen. Se ei oo virhe, se on vaan tommonen. Yks osa tätä. Aivan. Kello ois myöhä. Joo, kyllä se toi. Täällä tämä on. Siellä on se YouTube famous ja sitten täällä on joku ukko. Toinen ukko, monta ukkoa täällä. Ukkojen kanssa. No siinä ei oo ukkoa. Joo. Siellä saa, onko tuo Husse? Husse saa kenkää siellä, kyllä. Husse saa kenkää. Siellä saa toinen Husse kenkää. Monta Hussea ja monta kenkää. Don't touch me till I can get my satisfaction, satisfaction, satisfaction. Jaa, sitä taittiin tulla yliopistolle vähän myöhässä. Kello on 7:30. Tuli lähettyä vähän myöhässä niittinkin taas jälleen kerran. Vähän niinku viimeksikin. Ja oriittaria kohti. Siellä heilutetaan valaakosta lippua. Valaakosta lippua. Jaha. Laitetaan mennä. Joo, lähteekö perseilyyn miettiin motorille? Olisiko niin hyvä päätös? We'll be right back.
mitä tässä syy poske? Mä näen. Sä näet mut? Mä näen. Missä sä oot? No mitä sysi poske? Ei oo enää sysi poske. Eikö oo? Ai niin, kun se on aksukas. Eturenkässä tarpeeksi pitoa jo. One eternity later. Haha. Ha? 12 seconds later. Täydet 8 kilowattia. Täällä sitä vietetään makoisia burgerihetkiä satana miitissä, täällä on 7 ihmistä. Hyvä miitti, hyvä miitti. Ai että. Ai että. No aksukas. No aksukas.
Meihemi. Meihemi. Nyt on meihemi. Kuuma. Ota tuosta kiinni. Joo, en välttä. Ota, ota. Ei. Ota sinä, sulla hanska. Mä riilu samalla. Noniin.